Tervetuloa lämpimästi Asanan ja SaaShopin yhteiseen webinaariin ja kuulemaan uusimmista ominaisuuksista Asanassa ja etenkin tekoälyn hyödyntämisestä projekteista. Mun nimi on Anna Degerholm, mä olen SaaShopilla tai SaaShopin partnereita ja myös Asana-asiantuntija. Asanahan voi käyttää kaikilla eri toimialoilla ja minkä kokoisissa organisaatioissa tahansa. Ja tänään päästään raapaisemaan pintaa siitä, että miten tämä näkyy Asanassa, erityisesti markkinoinnin osalta ja kampanjoiden osalta. Ja toisaalta sitten perehdytään siihen, että miten Asanan avulla voidaan ylipäänsä parantaa työn tehokkuutta ja sujuvuutta ja vähentää metatyön osuutta. Pari juttua vielä ennen kuin päästetään Andreas lauteille. Eli kerron hieman SaaShopin ja Asanan yhteistyöstä. SaaShop on ollut Asanan jälleenmyyjänä Suomessa jo pidempään, mutta tänä syksynä tai tänä vuonna on oikeastaan erityisesti tehostettu yhteistyötä. Toinen pointti tänään on se, että tekoälytyökaluja on todella moneen lähtöön, mutta silloin kun data ei ole hyvää tai sitä ei ole riittävästi, työkaluista tulee siiloutuneita, yhden tempun välineitä, eikä ne välttämättä tehosta sitä työtä kokonaisuudessaan. Asanassa tätä on lähdetty ratkaisemaan eri tavalla sisäänrakennetun AI:n avulla, jolla saadaan sitten kunnolla tehoja irti siitä AI:n hyödyistä ilman, että tarvitsee hyppiä ohjelmistosta toiseen tai tieto jää irtonaiseksi tai AI:lla ei ole käytettävissä kaikkea sitä tietoa, mitä se tarvitsisi, että sitä työtä pystytään aidosti tehostamaan. Aloitetaan kuitenkin englanniksi. Let's welcome Andreas Wyss from Asana to tell us more about the future of human plus AI collaboration and what that brings to the marketing teams and agencies. Thank you, Anna, and good morning, everyone. Thank you for joining. My name is Andreas. I am working at Asana, covering the Finnish and Icelandic market, and I'm based in our Stockholm office. And this is the second time we're doing a webinar together, and I'm very excited to do more after this one as well. But as Anna said, today we are going to hone in on AI, specifically for marketing and marketeers and agencies. So without further ado, I'm going to go into sharing a little bit of context and a little bit of background, and then we're going to go into actually looking at the Asana tool, and Anna will be doing a deep dive. As you're hearing, this part will be in English, but we'll be back to Finnish again when Anna takes over. So let's set the scene a little bit. So what we are hearing at Asana and what we've heard for a while is that CMOs and marketing leaders are being pressured by other executives, by the board and by the market and competition to deliver revenue, but to deliver more with less resources. And this is a constant pressure. It's amounting and it's building. And with the introduction of AI has compounded even more. So despite 86% of CEOs and CFOs perceiving their CMOs as ineffective in driving revenue growth. Also, 75% of CMOs say that they are feeling this pressure, right? So we can see that the data kind of stacks up against marketing. However, with all of this mounting pressure and expectation to do more with less resources, the reality is that misalignment between teams within marketing is currently leading to wasted resources and missed opportunities. And that's just misalignment between content teams and design teams and comms teams, for example, and the handoffs in between. We're also seeing that marketeers are reporting themselves that 75% feel that poor task delegation and miscommunication is leading to delays in bringing new assets or bringing new content out to the market. And again, as a result of this poor communication and misalignment between teams, marketeers lose on average 5 hours per week of output in just unproductive meetings because a lot of time is spent on status meetings, handoff meetings,
trying to understand what another team has done and where we come in as a creative team, for example, or just chasing down information between different teams. So CMOs are feeling the pressure to deliver more, but the teams are not equipped and also report that they're inefficient in their ways of working. Again, AI has been introduced to the world since a couple of years back, and it's really picked up, and it's something that's showing across every single industry, across every single team. But marketing specifically have a heightened expectation because marketing is often seen as this front-running team in terms of adopting new tools and new practices and being creative. And we're seeing that 89% of overall daily users of AI are reporting an increase in productivity. However, despite this notion that marketers are equal to innovation or being creative, less than half of marketers are actually using AI on a weekly basis. So there's this misalignment again between marketing and AI fully. And this could be for many reasons. What we have identified at Asana is that the way we work fundamentally is broken. We have systems and we have a lot of them, or we have very few of them, but most companies have a lot of them. There's Teams, there's Outlook, there's Google, there's Slack, there's Sheets, there's Canva, there's Adobe. There's a lot of tools that are used to produce content. There's a lot of tools to manage communication and all the information, but oftentimes these are not aligned with each other. And what this means is that we cannot answer basic questions such as who is doing what, by when, how, and why. And any team lead, anyone who owns a process should be able to answer who is doing what, when is it being done, how is it being done, and why. But the basic fundamentals are not there for most companies. And this is not specific to marketing, but definitely something that marketing is feeling, again, having a lot of different tools in their tool stack. And well, with this promise of AI and knowing that AI boosts productivity, just the different AI tools, already broken systems, we're going to generate the promise of AI that we're being told. Right? So even if you have a Copilot here, you have a ChatGPT over here, you have a Claude, and you have a Gen AI, and you have Adobe with AI. We're almost just compounding this effect of tools not being connected and information living in separate places because we're doing even more in all the different tools, and they're still not synced, leading to this inefficient handover of information and inefficient process. And this is where Asana comes in as the missing piece. And we see that the missing piece is coordination between all of the content that you already have and all the communication that is already happening, albeit in different scattered places. Asana becomes the glue in between to make sure that all of your marketing teams and all of your cross-functional teams are on the same page, knowing who is doing what, by when, how it's being done, and why. And to illustrate how this we capture everything from the company's mission down to the day-to-day tasks and the goals and the initiatives and projects in between across all of the different marketing teams. So that when a creative team is working on an asset for a campaign, these are all connected, and we know that the campaigns are in support of growing our company's share of wallet in a specific industry or growing as a thought leader, as an example. And this is what the work graph, this is what we call it, illustrates at different levels all the time. And when we know it or not, or want it to or not, work is connected, and work has impact on other pieces of work. Anything a team is doing is never just happening for that team in purpose of what that team is doing. It's always going to have knock-on effects, synergies. It's going to impact what other teams in a different company or within the company in different places are also doing. And what I'm going to do now is I'm going to Asana, the tool, and show just at a very high view how this all comes to life, the connection between the goals and the strategies and the actual work. And then
I'm going to hand over to Anna to show us a bit more of the specifics and a bit more of specific campaigns and workflows and AI, etc. So I'm going over to my screen here, and what you're seeing on the screen right now is Asana, and specifically you're seeing what we call the strategy map in Asana. So we have the vision. The mission for this company, hypothetically, is to build innovative products, provide sustainable services, and create incredible customer experiences that make their lives more fulfilling. A nice mission in itself. However, to achieve this mission, we have broken down 5 specific objectives that we are focusing on this year. And is to achieve sales pipeline of $150 million. Again, marketing is a revenue driver, not a cost center. So we want to align on our sales goals as a marketing team among a leader in the category. And again, in this pyramid shape, we can see that to achieve this sales pipeline of 250 million, we have a bunch of different key results that roll up into this. And one of these key results is to grow and maintain thought leadership, which is owned by marketing. And we can see that marketing has a marketing roadmap, which is in support of this key result. So just already with this, with objectives, key results, and some work setup, we can see as marketing leaders, but also as individual users or individual contributors, such as myself within a marketing team, can see how what we are doing is in support of the company's vision and the objectives. So knowing that we have an ultimate objective of achieving pipeline, we need to grow and maintain thought leadership to be top of mind with our customers. We have a marketing roadmap set out. And I'm going to go into this marketing roadmap to show kind of what are the things that we are doing. Again, this is more the operational piece. These are the different initiatives, the campaigns, the events, and the different processes that we have to support growing thought leadership. So we have a bunch of different campaigns: Project Eclipse, Helix, a thought leadership campaign, a seasonal marketing campaign. And from just this view alone, we have an understanding of what is the team working on, or what are our teams working on, what is the progress, and what is the most recent status of said initiatives, what's our different priority, who's the owner of them, and when we as marketing leaders need to hone in on what is working well or what need to be addressed, this is our hub. This is how we work. We can understand how are we progressing. So we can see that we have a London event. We're on track with that. It's a high priority event, and I know that Alan owns it. So I have an understanding of, without having to hone into every single project, which we can do. Let's say I open this On Tour London event. I can see all of the tasks that make up this specific event itself on a week-by-week basis. And who owns each task, who owns, and how much time are we expecting, for example, to spend on this specific task. So we have the details available to us if we need to, but as marketing leaders, we typically don't have to drill in that deep. However, we do want to understand, are we hitting the high, kind of the beats, the milestones that we have set out to ourselves? And that's what this view is for. So in this specific view, we can see across the different projects that we have, all of the different milestones that we are looking to hit. So we can see, have we presented the campaign to marketing leadership? Have we had the kickoff meeting? Have done the final check on our links and assets, for example? And in this other On Tour Sydney event, have we built the deck for registrations? Have we the launch registration page ready? Have we sent the invites, etc.? Right? We can see all of these things from a high level without having to go into specific projects and get people to give us these updates. If for some reason we are off track with one of these milestones, we will be able to accurately see that and address it by, let's say we open this milestone, we can see that Michelle owns this one. It's very easy for me to say, hi, Michelle, how are we tracking towards hitting this milestone?
and it's not much more difficult than that. And now we're keeping communication also in one place. And finally, before I summarize this and hand over to Anna, we now know what are the kind of initiatives that we're doing, how are we tracking towards those. We can also see, based on all the tasks and all the data that we have within our different projects, how much work do we have on our plate across all of the different people in our teams. So for example, we can see that Amy, our web producer, has a few big tasks that she's working on, and that's all fine. However, if we add more to her plate from other projects, we might have to reconsider her task load and give more time to tasks. Maybe we have to reassign them to other people, or we need to ensure that they are put into like a later stage, and we can prioritize and make sure that our teams are not overworked and have a healthy workload. Because again, we are being asked to do more with less, so we need to make sure that we're using the resources that we have efficiently. However, we also want to ensure that our teams are not burned out and have a healthy rhythm at work. So to summarize, with Asana, marketing teams are able to capture the high-level objectives, both within the marketing organization, but also in the company, collaborate with cross-functionals on that, but also outline, capture, plan, and track all of the different campaigns and processes that we have set up, monitor the team's health and the progress that we have towards all of these different projects within one place. And with that, I'm going to stop my sharing and I'm going to be handing over to Anna to show us a little bit more specific workflows in Asana. And Anna, I'll be dropping my sharing here so you can pick it up yourself. There we go. Thank you. That was a very good presentation. We have Q&A in the end of this webinar, so make notes and ask good questions from Andreas. Vaihdetaan suomen kielelle, kun kerran suomenkielistä Asana-konsultointia on saatavilla. Mä näytän mielelläni, ja mun tapa yleensäkin on mennä hyvin perusasioihin, näyttää enemmänkin sieltä ruohonjuuritasolta, että miten tämä kaikki tehdään ja miten myös pienemmissä organisaatioissa, kuinka helppoa se todellisuudessa se Asanan käyttö on ja millä tavalla se AI myös vielä siellä auttaa. Mulla on 3 eri demovideota, jotka mä oon tehnyt ennakkoon ja mä selitän vähän mitä niissä tapahtuu. Lähdetään ensin hyvin perusasioista, sen jälkeen sukelletaan hiukan syvempään päätyyn ja palataan sitten takaisin perusasioihin. Ja pieni hetki, katsotaan, että täällä oikeat esitykset teille näytillä. Yes. Näkyykö mun ruutu teille? Sieltä näkyy. Hyvä, hieno. Kiitos, koska se ei näy minulla. Mirja on meillä täällä teknisenä hostina tänään, niin hänelle myös siitä pisteitä. Ensiksi mennään tosiaan videoon, jossa mä näytän, miten Asanan älykkäät työkalut nopeuttaa ja helpottaa Asanan käytössä. Sen jälkeen katsotaan, miten Asana AI tehostaa projekti- ja kampanjahallintaa ja sitten miten AI tehostaa yleisesti ottaen mitä tahansa työtä. Niin kuin sanoit, mennään perusasioihin, koska täällä on varmasti ihmisiä, joille Asana ei ole entisestään tuttu työkalu. Eli mennään ihan luomaan projekti. Se, mikä Asanassa on mun mielestä yksi mahtavimpia ominaisuuksia, on sen skaalautuvuus. Ja Asana skaalautuu siis ihan yhden hengen firmasta monikansalliseen yhtiöön. Sitä voi käyttää koko yhtiöstä, voi käyttää yksi osasto ja niin edelleen. Tässä luodaan nyt uusi projekti. Projekti on perusasia Asanassa, eli meillä on organisaatio, meillä on portfoliot, eli portfolioon kuuluu useita projekteja ja projektit, taskit, alataskit. Ja nyt me mennään Asana AI:n avulla
annetaan vain nimi ja tämän projektin tarkoitus ja pyydetään Asana AI:ta ehdottamaan, että millainen projektimalli tälle olisi hyvä. Tämä on nyt toisin sanoen tämän projektin vastaava, on hän sitten tiimivetäjä tai markkinointipäällikkö tai kuka tahansa, niin tämän pystyy luomaan. Projekti on perusyksikkö täällä Asanassa. Ja pidemmittä puheitta hyväksytään tämä, pystytään muokkaamaan sitä myöhemmin. Meillä on tässä nyt Kanban-näkymä eli board-näkymä, joka on täällä valittuna ensimmäisenä, jossa on erilaisia otsikkotasoja ja Kanbanissa, kuten aina, niin pystyy tosiaan siirtämään niitä tehtäviä paikasta toiseen. Mä tässä arvioin, että onko tämä nyt hyvä tähän media buying platformin valintaan ja kilpailutukseen, ja teen tänne pari uutta osiota. Sitten vähän jumitan tuolla, mutta teen sitten manuaalisesti, muokkaan tänne pari uutta osiota, jotka auttaa meitä eteenpäin tässä, koska me halutaan sitten myöskin nämä approvalit tänne kuntoon. Sitten kun näitä voi täällä siirrellä miten haluaa ja muokata miten tahtoo, että se toimii ja on sitten toimivanlainen se projekti. Projektin alla nämä on nyt näitä tämmöisiä niin otsikoita. Nämä ei ole vielä taskejä, eli näiden otsikoiden alle tulee sitten taskit, jotka voidaan osoittaa henkilölle. Niihin voidaan asettaa päivä ja niille voi custom fieldien kautta tehdä minkälaisia tahansa muokkauksia ja lisätietoja. Ja täällä on myös mahdollista lisätä automaatioita. Ja nyt tehdään hyvin yksinkertainen automaatio ja tehdään se Asana AI:n avulla niin, että kirjoitetaan siihen nyt tällä kertaa englanniksi, tämän voisi tehdä myös suomeksi, tämän kirjoittamisen, niin kirjoitetaan tähän englanniksi tälle Asana AI:lle, että minkälainen automaatio me halutaan tehdä. Ja se ehdottaa, että silloin kun tässä tietyssä meidän lisäämässämme asiassa tai osiossa on taski, joka on hyväksytty, niin se menee suoraan tuonne final approvaliin. Ja tämä on sen takia, tämä on hyvin yksinkertainen tehdä, ja kuten näette, maailman nopein tehdä tämmöinen automaattinen lisäys tänne projektille nimenomaan tuon Asana AI:n avulla, vaikka ei olisi juurikaan käyttänyt Asanaa edes aiemmin. Silloin kun puhutaan yksinkertaisista asioista, niin tämä on hyvin helppoa. Mennään kohta sinne vähän syvempään päätyyn ja sitten huomataan toki, että kannattaa miettiä hyvin tarkkaankin näitä projekteja. Asana on niin monipuolinen. Tässä me nähdään, että se toimii. Testattiin, että tämä sääntö toimii. Eli silloin kun tuo taski tuossa kyseisessä osiossa on complete, niin se siirtää sen suoraan eteenpäin. Tähän me voitaisiin tehdä suoraan uusi sääntö, että kun tähän osioon tulee taski, niin se taski siirretään, assignataan suoraan eteenpäin jollekin uudelle henkilölle, jolloin meidän ei tarvitse erikseen kenenkään käydä siirtelemässä. Ei tarvitse pitää palaveria tästä, että tämä on nyt mennyt tuonne ja tämä asia siirtyy nyt sinulle ja miten sinulla on aikaa, vaan nämä siirtyy suoraan ja henkilöille tulee sitten niistä ilmoitukset. Sen lisäksi täällä on Asana AI-assistantti, joka avasin tuolta yläkulmasta, jolle voi keskustella suomen kielellä. Itse Asana toimii englanniksi ja tämä AI-assistenttikin tekee sitten ehdotuksensa englanniksi, mutta tosiaan kommunikointi voi tapahtua suomeksi. Se voi vaihtaa kesken kaiken ruotsiksi tai espanjaksi tai miksi tahansa. Se tunnistaa kyllä kielet ja näin ja tekee sitten englanniksi. Mulla on ollut tässä selvästi tämän projektin kanssa vähän sellainen, että mä en ihan nyt keksi, että miten tämä kannattaisi pilkkoa, joten Asana
ehdottaa, että teet tämmöiset taskit ja lisää ne tänne alustalle. Sitten me voidaan katsoa, että oliko näissä järkeä, onko täällä jotain huonoja ja siirtää ne oikeisiin kohtiin. Yksi hieno puoli tässä Asanassa mun mielestä on nimenomaan se skaalautuvuus. Eli ihmisen ei tarvitse, eli mullakin on tässä nyt automaattisesti Asanas nämä mulle, mutta tämän pystyy myös sitten, kun Asana tuntee tiimin ja tietää kuka on milläkin osastolla, niin se osaa myös ehdottaa, että kenelle ne tehdään. Sen lisäksi sinne Asanaan pystyy rakentamaan tämmöisiä automaattisia bundleja, eli aina kun tapahtuu jotakin tietynlaista, eli jos on toistuvia kampanjoita ja on toistuva vaikka hyväksymiskierto, niin voidaan rakentaa sellainen bundle, että aina kun ollaan tietyssä kohdassa, niin Asana tekee automaattisen työn ohjauksen tietyille henkilöille joka ikinen kerta. Ja niitä pystyy myös muokkaamaan, totta kai, jos henkilö vaihtuu, niin sen bundlen pystyy vaihtamaan niin, että ne henkilöt myös sieltä menee. Siinä huomasin, että vieläkään ei mun mielestä ole ihan riittävästi taskejä, joten pyydetään niitä vähän lisää ja tätä kautta pystyy tämän Asana AI:n kanssa toimimaan ja se nopeuttaa tätä projektin tekemistä aivan huomattavasti. Tosiaan, mitä olin tuossa mainitsemassa, on se, että yksittäisen henkilön sitten omien taskien hallinta, niin sitä ei tarvitse tehdä aina näiden projektien kautta. Eli jos on monta projektia, on iso kokonaisuus, niin kaikkien ei tarvitse edes päästä välttämättä tähän projektille. He pystyvät kyllä näkemään heille ohjatut taskit heidän omasta taskihallinnasta täältä Asanasta ilman, että heidän tarvitsee nähdä, mitä muuta siellä projektilla on. Näin me pystytään ottamaan esimerkiksi talousosasto tai esimerkiksi lakiosasto hyvin mukaan ilman, että heidän tarvitsee nähdä sitä koko projektia, mikä siellä on, ja niitä kaikkia taskejä, jos tämä ei ole optimaalista. Eli tämä Asanan skaalautuvuus on aivan omaa luokkaansa myös tämän tehtävän hallinnan osalta. Jokainen pystyy itse näkemään itselleen assignatut taskit sekä omat projektit ja myöskin tekemään omaa taskihallintaa ja omaa projektihallintaa itselleen sopivalla tavalla. Eli aina ei tarvitse päättää, että koko yhtiö toimii tällä tavalla, vaan jokaisella voi edelleen olla ne omat systeeminsä. Mennään seuraavaan kohtaan, joka onkin sitten vähän lähempänä tätä meidän päivän aihetta, eli tämä projekti- ja kampanjahallinta, jossa mennään valmiin Asana-templatein pohjalta. Eli kävin hakemassa Asanasta projektitemplatein, jonka nimi on Campaign Management. Ja tässä on ihan viimeisen kuukauden aikana tullut uusia ominaisuuksia Asanaan, mikä tarkoittaa sitä, että board-näkymällä näkyykin eri otsikot. Eli board-näkymällä me voidaan siirtää näitä taskejä, jotka on nämä laatikot, niin täältä eteenpäin, niin kuin Kanbanissa on, se siirtää myös tuon tunnisteen sen mukaisesti, mihin se on siirretty. Hyvä. Listanäkymällä meillä onkin jaoteltu nämä kampanjat sen mukaan, mikä on minkä tyyppinen tekeminen se on, eikä se missä vaiheessa ollaan. Me pystytään lisäämään approvaleita, me pystytään tekemään hyvin monenlaisia milestoneja, niistä puhuttiin jo aikaisemminkin, mutta luodaan tämmöinen uusi approval, joka on täysin tehty käytännössä, no minkä tahansa, mikä vaatii hyväksyntää, mutta varsinkin markkinoinnissa on hyväksyntää tarvitsevia yksityiskohtia paljon ja lisätään tänne. Ja kenelle tämä ikinä sitten onkin osoitettu, niin hän pystyy suoraan tuolta ylhäältä painamaan, että haluan hyväksyä, haluan, että tätä katsotaan uudestaan tai en hyväksy. Tämä voi olla markkinointipäällikkö, joka haluaa hyväksyä kampanjailmeen tai
asiakas, joka haluaa hyväksyä kampanjailmeen, tai tämä voi olla, kyseessä voi olla talousosasto, tai kyseessä voi olla lakiosasto, tai mikä tahansa. Ja kun me tehdään subtaski, jossa meillä on kyseinen graafinen aineisto, niin se löytyy tuolta. Kyseinen graafinen aineisto voi löytyä mistä tahansa teidän omista järjestelmistä, on se sitten Microsoftin, on se sitten Googlen järjestelmä, on se sitten teidän omalta koneelta tuotu, mutta ne löytyy sitten kaikki täältä. Katsotaan kohta noita Asanan integraatioita hiukan, niin nähdään. Ja sitten me siirrellään tämä taski oikeaan kohtaan, eli webinaariin, ja mennään boardin puolella katsomaan, että se on täällä, sillä timelinea sillä ei olekaan, koska sille ei ole vielä laitettu mitään alkamis- ja päättymispäivää, mutta se löytyy nyt täältä webinaariosiosta. Ja boardinäkymällä katsotaan, että olisiko se toi implementation, mihin me se halutaan. Voidaan luoda tänne sitten uusia erilaisia sääntöjä. Se on nyt planning-vaiheessa, koska sitä ei ole vielä hyväksytty. Ja sitten mennään täältä Customize-osastosta katsomaan, että minkälaisia sääntöjä meillä on tällä projektilla. Ja täällä on valmiina sellaiset automaatiot, että kun tänne tulee, niin mitä tapahtuu. Silloin kun kampanja on siirretty kohtaan Reviews, niin tämä luo uuden alataskin, joka on laillinen approval. Näitä kaikkia pystyy muokkaamaan, mutta täällä oli tämmöinen valmiina. Eli testataan, millä tavalla tämä sitten siinä tapauksessa toimii. Eli kun kampanja siirretään Reviews-kohtaan, niin se tekee alataskin legalille. Ja testataan, eli siirretään tämä Review-kohtaan. Me nähdään heti tuolta alakulmasta, että yksi sääntö on toiminnassa ja huomataan, että sinne on tullut toinen alataski siihen laatikkoon, eli sille taskille. Ja tämä kyseinen asia voidaan toisin sanoen automaattisesti assignata legalille, jolloin se menee eteenpäin sitten legal-osastolle. Tälle pystytään luonnollisestikin tekemään myös lisää sääntöjä, joita mä näytän tuossa seuraavalla videolla. Tässä me nähtiin äsken, että erittäin monipuolinen, moniosainen, monisäikeinen markkinointikampanja pystytään tosiaan viemään Asanaan, pyörittämään siellä. Sitä pystytään siellä seuraamaan. Kaikki tämä tieto on johdettavissa managementtiin, kuten Andreas näytti aikaisemmin, mutta tämä on sitten, kun tehdään markkinointia ja markkinoinnin tekijöiden omaa työkalu, ja tämän avulla pystytään sitten tietämään, että kuka tekee, mitä tekee ja milloin. Ja tosiaan nykyään niin näiden jaottelut, mitkä kustannukset ja niin edelleen, kaikki nämä custom fieldit, niitä pystyy luomaan itse omiin tarpeisiin, ja niitä pystyy myöskin sitten muokkaamaan aina tarpeen mukaan. Ja että päästään vielä vilkaisemaan tuota Asana AI-työn tehostamista, niin minulla on vielä lyhyehkö video. Tämmöinen kuin blogit on mulla täällä. Ja täällä me demotaan nyt sitä, että millä tavalla pystytään projektille sisään tulevaa dataa myöskin ohjailemaan ja käytetään tässä tapauksessa. Voisi tehdä taas, me tehtiinkin näitä sääntöjä, mutta nyt mennään tähän Forms-osioon, eli minkälainen on työn sisäänotto. Ja lisätään tuonne tuommoinen workflow-näkymä. Ja me halutaan nyt niin, että kun tähän projektiin tulee uusia taskejä, niin ne kaikki tulee tämmöisen ulkopuolella ihan selaimella olevan lomakkeen kautta.
jolloin me pystytään määrittämään, että mitä kaikkea tietoa me halutaan tästä kampanjasta tai näille taskeille. Ja nämä voi olla sisäisiä tai nämä voi olla ulkoisia. Tällä ei ole sinänsä tällä lomakkeella rajoja, ja tämä on täysin muovattavissa itse, että minkälaisen lomakkeen siitä sitten haluaa. Mutta erityisesti firman sisäiseen käyttöön tämä on hirveän hyvä. Eli silloin kun yhtiössä halutaan jotakin, vaikkapa sieltä markkinointitiimiltä, niin markkinointitiimi on voinut tehdä lomakkeen, jonka linkin on lähettänyt sitten, laittakaa tänne tämä työpyyntö. Ja tätä lomaketta tosiaan pystyy muokkaamaan. Mä en nyt ole halunnut tähän meille muuta kuin, että siinä on se uusi blogipostaus ja sitten toi select file. Ja sitten kun mä luon sen tonne, niin sen pystyy joko toimittamaan kaikille, täällä on nyt mun oma organisaationi Vanadu vastaanottajissa, tai sitten lähettää linkkinä kelle tahansa. Nyt mä en lähettänyt sitä kellekään, mutta mä tehdään suoraan sääntö, eli sitten kun sinne on tullut uusi liite, on lähetetty sen lomakkeen kautta, niin mitä silloin sitten haluan, että tämä Asana tekee. Se tekee siitä aina uuden taskin, ja sitten kuten kaikissa näissä säännöissä, niin täällä on siis triggeri, eli joku, mikä aloittaa automaatiot, ja sitten seuraava, joka määrittää sitä, ja kolmas on sitten se, mitä me halutaan. Täällä näkyy, että minkälaisia myös ulkoisia toimitapoja on suoraan Asanassa, ilman että tarvitsee tehdä yhtään mitään, ilman että tarvitsee luoda itse minkäänlaisia rajapintoja. Niin on olemassa valtava määrä erilaisia integraatioita, jotka on suoraan myös yhdistetty näihin workflow-työkaluihin. Jos on käytössä mikä tahansa käytännössä yleinen työkalu, niin sen pystyy yhdistämään näihin suoraan. Ja tässä tapauksessa vähän täällä demonstroin, täällä pystyy tekemään myöskin lähes kaikki, tai varmaan kaikki, mitä Asanassa pystyy ylipäänsä tekemään, niin pystytään myös automatisoimaan. Tällä kertaa mä haluan tehdä sellaisen, että kun sinne tulee uusi blogi, niin katsotaan, mihin mä täällä nyt pääsen, niin me nähdään, että tuolla on uudet blogit, siellä on lomake ja siellä on sääntö. Mä vähän olen näköjään tässä editoinut tarkemmat pois, ja nyt kun mä tein sieltä blogilta tai lomakkeelta tämmöisen, lähetin sen blogin, niin sieltä tuli suoraan taski, ja mä tein säännön, että se luo uuden taskin, jossa lukee translations needed. Tässä mä myös demoon sen, että kun mä luon tuohon vahingossa uuden taskin, niin se silloin luo myös sellaisen, eli nämä on hyvä tietää, mitä tekee, kun tekee, eli näitä tällä pystyy pelaamaan, mutta varsinkin jos mennään yhtään monimutkaisempaa, niin on hyvä, että on SaaS-shopin kaltainen kumppani myös auttamassa siinä, että miten nämä tehdään, koska sitten tämmöisten projektien ja sääntöjen ja muiden kanssa, kun vain taivas on rajana, niin helposti mennään myös vähän turhan monimutkaiseen hommiin. Niin pystytään sitten yksinkertaistamaan ja ottamaan se ikään kuin liikkeen johdollinen konsultaatio siihen myös mukaan, että mikä on kannattavaa tehdä ja mikä tuo hyötyä. Sen lisäksi, että se luo taskin, niin tänne tehdään automaatio, että siihen tulee due date 2 päivän sisään tai 2 päivää siitä, kun se blogi on sinne formilla lähetetty, niin se käännökset pitää olla tehty. Ja tämä sääntö lisättiin nyt tänne projektille. Hieno homma on myös siinä, että koska tämä toimii, ja tänne pystyy siis tekemään lukuisia sääntöjä, eli kun yksi asia tapahtuu, niin monta asiaa tapahtuu, ja tässä tapauksessa lisätään näin, että mulle tulee tieto tästä, ja 2 päivän sisällä niin
mun tehtäväni on myöskin sitten tällainen käännöstyö toimittaa. Nyt mä teen taas sieltä toisessa ikkunassa sieltä selaimen kautta sille lomakkeelle tämän työpyynnön. Se tupsahtaa tänne ja se suoraan tekee tänne tehtyjen sääntöjen mukaan 2 uutta taskiä. Ja kun näihin yhdistetään vielä ulkopuolisia ohjelmistoja Zapierin kautta, pystytään hyödyntämään valtavasti erilaisia ulkopuolisia työkaluja, niin on mahdollista tehdä myös niin, että esimerkiksi sisällöntuotannollista työtä AI:n avulla voidaan valmistaa jo entistäkin nopeammin. Ja suoraan näille ilman integraatioita niin pystytään myös tekemään niin, että lähettää Slackissa mulle viestin, että hommia. Tänne on tullut uusi blogi, meipä tekee töitä. Jolloin mä saan Slackissa yksityisviestin siinä tapauksessa, kun uusi blogihomma on tänne tehty. Täältä pystyy myös katsoa, että mitä kaikkia sääntöjä on, ja jokaiseen tämmöiseen osioon voi luoda omat säännöt ja oman formin, eli se skaalautuu myös siinä kohtaa erittäinkin vahvasti. Hyvä. Asana on valtavan kokoinen ohjelmisto erilaisine mahdollisuuksineen, joten tässä oli vain mun valikoima pintaraapaisu siitä, mikä teitä voisi kiinnostaa. Mielelläni kerron ihan jokaiselle erikseen, näytän, miten Asana voisi auttaa juuri teitä ja miten se taipuu justiinsa teidän tai sinun tarpeisiin. Tässä vielä nopeasti, miksi mä olen valinnut Asanan jo ennen AI-aikaa, niin se lisää läpinäkyvyyttä sekä sisäisesti että asiakkaille. Eli asiakkaat voidaan myös kutsua sinne näkemään, missä projektit menee. Sen lisäksi AI:n avulla menee noin 3 minuuttia tehdä viikoittainen raportti, jonka voi lähettää johdolle, jonka voi lähettää asiakkaalle, sen voi lähettää sähköpostitse siitä, että missä mennään, mitkä on ongelmia, mitä asioita pitää korjata, onko projekti aikataulussa, onko siinä haasteita ja mistä ne johtuu. Ja tämä on hyvin nopea tehdä. Sitä ei tarvitse tosiaan muutama minuuttia kauempaa siihen käyttää. Ja sen voi lähettää myös sellaisille henkilöille, jotka ei ole Asanassa ollenkaan. Sen lisäksi tosiaan on laajat integraatiot, kuten puhuttiin. Asana koordinoi, Asana tuo ne yhteen. Asana pystyy sekä vastaanottamaan tietoa muista järjestelmistä sujuvasti, että toimittamaan niitä eteenpäin. Nykyisiä valittuja järjestelmiä ei tarvitse alkaa vaihtamaan Asanan tullessa taloon, vaan ne vain yhdistetään Asanan kanssa. Ja yksi, mihin me ei tänään menty, on tämä multi-homing-ominaisuus, eli yksi taski voi olla 20 eri projektilla. Tämä tarkoittaa sitä, että jos meillä on projektipäällikkö, joka pyörittää sitä isoa kampanjaa, ja sitten meillä on yksittäisiä markkinoinnin osastoja, joilla on omat projektinsa, joita he seuraavat, niin taski voi siirtyä sieltä projektipäälliköltä sinne toiseen projektiin, ja se sama taski näkyy molemmissa projekteissa, ja sitä pystytään seuraamaan molemmissa projekteissa, ja sitten kun se on merkattu, että tämä on nyt tehty, niin se näkyy kaikkialla, että nyt tämä on tehty, ja se alkuperäinen projektipäällikön projekti voi jatkaa eteenpäin, ja sitten tämä mahdollisesti jatkuva työn sisäänottoprojekti, mikä siellä sivussa on, niin on valmis vastauttamaan seuraavia taskejä sinne projektille. Ja tämä tekee sen työn skaalautuvuuden vie aivan uusiin ulottuvuuksiin ja myös sen, että jokainen tiimi voi edelleenkin käyttää Asanaa heille sopivalla tavalla. Eli ei ole mikään pakotettu tarve tehdä just yhdellä tavalla, jonka joku yhtiössä on päättänyt. Eli Asana mahdollistaa sitä työn joustavuutta ja työn mielekkyyttä ja tuo sitä kautta aidosti sitä työn tehostamista ja ajansäästöä, että ei tarvitse taipua softan tarpeisiin ja vaatimuksiin tai jonkun
muun määrittämiin projektitoimiin, vaan pystyy jokainen henkilönä, mutta myöskin sitten jokainen tiimi toimimaan itselle ja heidän tarpeisiin sujuvalla tavalla. Ja tosiaan, niin kuin mainitsinkin, niin sit myös jokaisen henkilökohtainen taskihallinta niin on tässä tällä puolella. Hyvä. Näin. Tässä oli mun tässä tuolta vielä tämä mun monologini, ja jos on jotakin kysymyksiä, niin mielellään sekä minä että Andreas niihin vastaan. I can actually start by asking from Andreas about the AI in Asana and how does Asana use the information that you put in there, the GDPR and cybersecurity? How do Asana use the data? Yes, I mean, the short answer to that is that we do not use the data, and I will expand on that slightly to say that Asana has its own machine learning models, but also we utilize the OpenAI models as well as the Anthropic, so that's Claude models. So you'll be using ChatGPT and you will be using Claude as kind of the engine within Asana. And the way it works is that you use Asana, you input, as Anna showed, all of the prompts and what you want to get out of it. And to produce some output, Asana will send that question or that specific ask to produce a task or update a task to the large language model. They will in turn return an output or an answer that goes into Asana. That transfer, that data is destroyed once it's completed. So we're sending it over, we're getting something back, it's then destroyed. It's not used to train any models. It's not used to train any models in Asana or on the third-party side. So we are GDPR compliant. We do currently have, or these third-party providers currently have data centers in the US, but they will also have their data centers in EU shortly, which means customers using Asana will have their data in Europe, as well as utilizing the AI with data staying within Europe. Yes. Also about if I use AI assistant in Wanado's environment, does the AI assistant is it able to reach to whole organization, or is it limited somehow? The short answer to that is whenever a user is using Asana, the AI will not be able to read things that you as a user do not have permission to access. So even if the AI technically have access to the entire data set in Asana, you as a user cannot get access to data that you don't already have access to. And this goes as well for if you have content in Google Workspace or in your Microsoft environment, AI can read that with your permissions, right? So still within what you have access to, because we do not want people to get access to content that they don't have access to. And we also don't recognize that some things are sensitive and private. And Vilma asked the question here. So what are some typical uses for forms in Asana for in-house marketing usage? I can share some of the ones that we see, and Anna, feel free to also add to this. But forms is always a good starting point for gathering any type of request, any type of ask for help. So for marketing specifically and in-house marketing teams, forms is often a great way to centralize the intake. So whenever a sales team or a product marketing team or an HR team needs content, for example, it goes through a form so that the team at your marketing team receives these requests as one standardized kind of form, right? What is it that you need? What kind of content is it? Is it a video? Is it a physical kind of roll-up? Is it, is webinar slides? Is it social media posts? So in the form, you have all of these things
predefined as questions, which means when you receive these requests from different teams, you know what the ask is, how urgent it is it for a specific event or campaign, or is it for a specific initiative? Is there a budget for it, if that's what you want to ask? But also a way for you to then also understand how fast can we take this on? Are there any limiters for us? And one thing that we see, especially with AI in the mix, is that most marketing teams spend a lot of time on this back and forth with other teams asking for help. And with AI, we can remove that back and forth by having AI triage, so asking these questions. So when you receive requests, instead of getting a Teams message saying, hey, we need your help, we actually have prerequisites. You need to fill in this form with these questions, otherwise we cannot help you. And if the information is incomplete, AI can then ask to get the proper information. And once that's collected and AI has deemed that we have enough, then it will go to your marketing team to actually take on, assign out to people and get to work on. So I think that's the main, receiving requests of different forms. That could be like creative has its own form, digital marketing might have its own form, or you could have a general form for marketing requests. Yes. Me ollaan myös käytetty meillä silloin, kun on ollut pieniä yhtiöitä, niin ihan sellaisissa, että jos kuka tahansa yhtiössä huomaa vaikka nettisivuilla jonkun virheen tai jonkun vanhentuneen tiedon tai missä vaan, niin sitä kautta pystyy ilmoittamaan sitten niistä päivityksistä vastaaville. Tai sitten meillä on ihan tarjouspyyntölomakkeet tulee myös sitä kautta. Ja näin ollen, kun siihen on lyöty sitten riittävän järeästi näitä muistutustyökaluja ja eräpäiviä ja muita, niin yksikään tarjouspyyntö ei mene sitten meidän firmassa ohi silmien vahingossakaan. Oliko muita kysymyksiä vielä? Siellä on toinen kysymys liittyen valuuttoihin. Mä en jostain syystä näe, joten kerro. Okay, Andreas, do you see the other Yes. question from Vilma? Let's see. Yes, our marketing yes. team. Yeah. So our marketing team operates in different European countries and therefore uses different currencies in its campaign. At first glance, I couldn't find some of these currencies in Asana. So first question is it possible to assign above-mentioned currencies in Asana? And two, is it possible to get summaries of budgets cost with different currencies combined into one? So two-part question. First, is it possible to assign currencies in Asana? Yes, it is. You will assign currencies to a specific custom field. And the way this would work is you would create a custom field, and then it would be a numeric field, and then you can decide which currency is this, right? I think, workaround here is that if you work with multiple currencies, you would have multiple fields to capture that. So some fields will be euro, some might be SEK, some will be GBP, etc. Right? So it's all doable. And then your question is it possible to get summaries of budget costs with different currencies combined into one? Yes, you could do this by either having a field that is a formula of all the other fields. So let's say input 2,000 euros and 5,000 SEK and all that. You have a field at the end that using just the FX rates that you put in to then convert to one final, right? So it's doable within Asana. I would say that more likely you're probably going to use AI for this. So you might say, hey, this is no matter what currency you input, AI will then read and say, this is the value in whatever currency we decide, right? It's probably easier to do that rather than doing it with all the fields, but both are possible options. I think if you want the real-time currency exchange, I would say use AI because it would, read that from its database or from the web rather than, having to in the fields input the specific FX rates and change it every time, on a quarterly basis or annual basis. I see most marketing teams
use one field and capture one currency. And if you have to do exchange rates or anything like that, you would do that in the description of the task using AI, for example, and then update the euro field. You update the numeric field with €1 value, for example, if that's what you decide on, for simplicity, because having multiple fields with multiple currencies can also just become a bit of a headache to track. Yes. In the last webinar that we had, it was about project management overall. You can always ask from SaaShop the recording from that. I was demonstrating how to use AI LLM models in Asana, so they are very good at creating and editing texts, and regarding that, you get a little bit better insight on how to really empower AI with the descriptions and tasks like in the text. Today we couldn't go there because the time was limited. Yeah, but I would say if you have questions on this, SaaShop are definitely the place to go to ask these kinds of questions. Yes, we are happy to demonstrate. Demonstrate, help, and answer. Yes. Good. If nothing else isn't coming up, jos muuta ei tule kysymyksiä tai jos niitä tulee myöhemmin, niin sen kun vaan laittaa meille päin, niin minä kiitän. Thank you, Andreas. Again, it's always a pleasure to have you. Kiitos Thank kaikille. you so much. Kiitos kaikille osallistujille. Ja tästä tulee vielä tallenne sitten teille perässä. Voitte laittaa jakoon myös eteenpäin. Erittäin mukavaa päivää kaikille. Have a wonderful day. Have a great day, everyone. Thanks for joining.